No niin, siitä lähtee keisarijuna kohti Vaasaa vajaan tunnin kuluttua. Ja täällä on valtsu ihan, ei pysy housuissaankaan enää. Ei missään. Mikäs meininki? Enemmän kuin innossa. No niin. Toinen kerta nyt keisarijuna mukaan, niin mä tykkään kyllä. Juurikin näin. Ja siellä pöpöilee Rautatievideot Suomi. No niin, tästä lähtee keisarijuna. Rautatievideot Suomi on paikalla. Täällä on tekari. Sitten löytyy ravintolavaunu. Siellä on kiva kahvila, jos kumppaa. Sitten täällä on normi sinivaunu. Tästä lähdetään kohti Vaasaa parikymmenen minuutin päästä. Omasta puolestani ja kaikkien meidän henkilökunnan puolesta toivotan teille oikein miellyttävää matkaa. Ja tuossa matka-aikana toppaamme vähän aikaa ja kuvaillaan ja mitä pystytään. Mä lähden tuonne veturin kuppiin vähäksi aikaa, että katsotaan se kintaurinen kiviholmi sillat, että miten pystytään sitten pysähtymään. Ja täällä sitten Ilkka on, joka hoitaa teitä täältä sitten tuonne turvallisesti kuvauspaikoille, jos me vaan saadaan, että pystytään pysähtymään siellä. Matka alkaa aivan hetken kuluttua ja nauttikaa tästä lauantai-päivästä. Kiitos. Kiitos. No niin, tervetuloa vaan kaikki tänne keisarijunaan ja mahtavaa, että olette päässeet messiin. Nyt korotetaan malja kolmannelle keisarijunalle. Ja toivotetaan hyvää matkaa kohti Vaasaa. No niin, skol. Skol. Ai niin, totta. Joo, katsotaan sitten jossain kohtaa. Päästään haastattelemaan. Terve. Sitten. Varautuvaisia.
minähän kyllä hiihtäisin teidät kyytiin. No niin, vaikka. Ah, kyllä, semmoisella vaikka pitkä. Aurinko paistaa, aivan upea keli tänään kertakaikkisesti, joten kyllä sää suosii tänään. Huomenna on vähän viilempi päivä tiedossa, mutta ei se haittaa. Keisarijunahan tulee itse asiassa huomenna takaisin kyllä Vaasasta taas Jyväskylään, mutta Karpalo ei valitettavasti sillä matkalla ole mukana, koska lennän Finnairin sinivalkoisin siiveen sitten Vaasasta Helsinkiin huomenna illalla. Miettikö Keuruun ohi? Eikö tää mene Keuruun läpi siitä? Menee. Mutta me ei pysähdytä siihen. Ei, siinä ei pysähdytä. Joo. Kyllä, Keuruun läpi mennään, eli jos asustelet Keuruulla, niin voi tulla kuvailemaan tätä museojunaa kyllä matkalla. Me ei valitettavasti pysähdytä Keuruulla. Meillä on 12, 10 ja 2, eli 12 pysähdyspaikkaa kaikkineen. Ulkona on kyllä kesän tuossa, se on just näin. Olemme missä tällä hetkellä? Me ollaan Petäjävedellä. Me ollaan Petäjävedellä, sieltä tuli tarkennus. Kyllä. Mä oon vähän myöhässä aikataulussa. Vähän ollaan aikatauluskulma myös. Sen takia, että toi vastaantuleva juna on VR pitää. Joo, valitettavasti VR on vähän kännännyt heidän omia aikataulujaan. Sen takia meidänkin junamme he viivästyy. Eli me ollaan Valtion rautateillä tällä hetkellä. Kuitenkin liikutaan täällä väylän raiteilla. Joo, tervetuloa kaikki tänne 32547 museojunan kyytiin. Tänään matka määränpäänä Vaasa. Eli mikin toisessa päässä, Valtteri, kameran takana. Misa, mun seurana Eetu ja Aleksi, ja ollaan jatkamassa kohti Ähtäri. Oliko se seuraava? Jes, hyvä, sinne. Tervetuloa taas tänne Keisarijunan matkaan. Tänne ollaan päästy kahden meidän alulle panijan kanssa, eli me ollaan täällä Mitre, Miti, Timosen ja Visa Pöntisen kanssa studiossa. Esitetään pari päivän polttavaa kyssäriä heti tähän alkuun. Ensimmäisen Mitille sinne taustalle. Tämä on pitkä prosessi ollut itsessään, Keisarijuna taas. Kuinka kauan sitten valmistelut tätä hommaa varten alkoivat? No tuossa viime vuoden puolella, eli heti viime Keisarijunan jälkeen tietenkin. Eli tavoitteena on saada joka vuodelle Keisarijuna, niin se pitää hyvissä ajoina aloittaa. Tämä on siis järjestyksessään kolmas Keisarijuna. Visa ja Miti, vanhoja kävijöitä tässä jo, itse myöskin toista kertaa. Visa, mitkä ovat nyt fiilikset tässä kohden päästään? Tai ollaan päästy jo laittamaan homma alueelle taas. No mä oon itse tosi tyytyväinen näihin kuvauspaikkoihin, mitä me ollaan saatu järjestetty. Että se on tosi iso jousto ton meidän operaattorin puolelta, että pystytään järjestämään niinkin monta kuvauspysähdystä. Ja myöskin sää on nyt tosi kohillaan. Ja sitten meillä on ensimmäistä kertaa myös tää ravintolavaunu mukana, niin kyllä mä oon tosi tyytyväinen tähän mennessä. Kyllä. Sitten meillä on ihan tätä erilaista kalustoa kuin mitä ollut tähän mennessä. Mitä oot mieltä vehkeestä, millä ajetaan tällä hetkellä? No, tää on erittäin mahtavaa, että nyt on tällä kertaa niin sanotusti oikea juna. Et mä en ole koskaan niin lättähattua oppinut pitämään sille niin oikeana junana. Et se on niin kiskobussi, niin nyt on niin veturi ja vaunut, niin se on hemmetin hyvä. Ja sitten tää ravintola tässä, niin se ihan tekee. Täydellinen meininki. Ei mitään, kiitoksia. Studio kiittää tältä osilta ja palataanpi asiaan. Moro! The more.
No niin, Haapamäellä täällä ollaan ja mikäs meininki Visapööllä on? Ei mitään, mä oon tosi tyytyväinen tähän mennessä reissuun. Tosi kivasti, meillä on upea porukka mukana. Ja kyllä mä odotan itse niin vielä näitä kuvauspysähdyksiä, mitä on tiedossa, esimerkiksi Valkejärveä. Ja nyt tällä kertaa täytyy sanoa, että meillä on varmaan paras rataosavideo, mitä ikinä voi saada tiedossa. Eli ei näy mitään heijastuksia ikkunasta, ei näy puskimia, ei näy mitään puskaa, ei näy mitään nostureita siinä kuvassa. Mutta tosi hieno video tulossa ja 4K:na kuvataan rataosavideo, se on myöskin uutta. Kyllä, juurikin näin. No niin, nyt ollaan täällä Miitri Timosen, eli tämän varsinaisen matikkakeisarin kanssa. Ja me ollaan tosiaan Miitrin kanssa junan järjestäjät ja ollaan näitä junia jo kolmatta kertaa tässä tekemässä. Niin kerro Miitri vähän, että mitkä sun fiilikset on tähän mennessä matkalta? Ihan mahtava matka, että tätä on kyllä odotettu niinku kuukausitolkulla jo, että nyt päästiin oikeeseen junaan, eli veturi ja vaunut ei ole enää mikään lättähattu. Mitä sä oot mieltä tästä meidän reissun kohteesta, että oliko tää hyvä valinta tää, että Jyväskylästä Vaasaan ja takaisin? Kyllä tää silleen on ihan tämmönen vähän erikoinen, että yleensä on ollut jostain pikku puskaradoilla, niin nyt on vähän tämmönen oikein niin intersity. Isomman maailman meininki. Joo, isomman maailman meininki. Yes. No niin, hei kiva, kun kerroit kommentit, palataan asiaan. Seuraava pysäys on mikä on parasta keisarijunassa? No. Mikäs se on? Valkeajärvi. Voi mitkä pysäädyt siinä? Mä olin sanomassa tää, mutta tulee saa vähän kaikkella muulla. Ehkä saa tää niinku kombinaatio, että missä sitä saa vetää. Missä tää vaan nyt? Antaako ihan niinku hankeammat tämmöset junasajit on ollutkaan. Tai ylipäätään missään päin vaan. Niinku hän spessu, että aina on ollut vaan siirtona. Onko se vähän vasta verran? On. Tuttu ensi vuonna. Ihan mahdollisesti. Ihan mahdollista. Meidän järjestää johonkin samoihin aikoihin. Siihen täytyy. Ja juna kulkee taas. Ollaan pari tuntia tultu eteenpäin. Nyt ollaan saatu haastattelupista Carpalo Official itse. Niin kuin sanoin, pari tuntia menty. Mitkä on fiilis tähän mennessä? Aivan huikeet fiilikset. Aurinko paistaa, semmoinen 17 lämmintä. Ollaan nähty upeita asemia, upeita siltoja. Fiilis on katossa. Pari Carpalo jo kirjaimellisesti nautittu. Kyllä, kyllä. Mä kuulin, että tässä olisi tämmönen, että Seinäjoella olisi mahdollisesti pari TikTok-seuraajaa vastassa. Mitä fiiliksi tämmönen herättää? Joo, näin mä huomasin TikTokin kommenteissa, että on mahdollista, että Seinäjoella tulee katsoa junaa ja meininkiä pari Carpalon seuraajaa, joten kiva juttu ja totta kai jos matkalla on seuraajia, niin käydään moikkaamassa. Just näin, ja TikTok vaan haltuu sielläkin. Ja sit meillä on päätepiste tänään Vaasa, mahdollisesti Vaasan yöhön. Mitä odotuksia Vaasan kohdalla? No, täytyy myöntää, että hirveästi odotuksia ei ole. Mä en ole ollut Vaasa yöelämässä ikinä aikaisemmin. Ja itse asiassa viimeisen kerran, kun olen ollut Vaasassa, mä olen ollut about 10-vuotias. Joten nyt on semmoinen reilu 20 vuotta varmaan kulunut siitä, kun olen ollut viimeksi Vaasassa. Joten mä oon innokkaan odotan, mitä Vaasalla antaa näin 2023. No niin, just näin. Ja itse vanhan opiskelijan vaasalaisen uskalla sanoa, että se on todella hyvä paikka. Me odotan sitä kovasti. Me jatketaan haastattelua taas pian. Palataan niistä vaan. No niin, ja haastattelu jatkuu sitten samaan tien. Mä oon saanut tosiaan studio Matiakseen, vanha konkari jo toista kertaa mukana. Mitkä fiilikset tähän mennessä? Ihan hyvä, että tällä kertaa vähän erilainen juna, niin saa ihan kivaa vaihtelua eri reitti. Niin kyllä maisto ja hyvä sää ulkona, niin mikä se voisi olla sen parempaa? Se on just näin. Ajoin jonkin verran työkaverin kanssa messissä täällä. Viimeksi oli vähän sillä, että ilmeisesti näitä ei ollut niin paljon. Mitä mimmosta lähtee Hesari työporukalla jokaamaan museoimaan? No, se on tuttu homma lähteä Hesarityön korkoon dokaamaan, mutta ei olla ennen tällaisessa ympäristössä. Eri puolella maailmaa kyllä, mutta ei olla junassa dokattu, niin se on uusi kokemus taas. Joo. Ja tuossa Carpalo Official kysyinkin jo, Vaasan päähän ollaan tulossa, se on meidän päätepiste. Vaasan yöelämä mahdollisesti kutsuu, onko sinne mitään odotuksia? Katsotaan, en ole enää ollut sielläkään, katsotaan mitä näyttää siellä. Varmasti löytyy jotain hyvää. 2 promille humalassa, kun lähtee Vaasa yhden, niin sitten ei tule mitään muuta kuin hyvää. No niin, ei mitään, me jatketaan 1 promille humalassa täällä. Kiitos.
No niin, Seinäjoelle on saavuttu. Siinä on keisarijuna. Komeilee auringossa. Nätti sää on täällä. Ei ole liian kuuma vielä. Pieni 1,5 tunnin pysähdys tässä. Mitä toi Steirut? Ne menee johonkin eri raiteille. Kuin otti vaaravinta vaan? En mä tiedä, meillä on juttu vielä. Niin, keisarijuna on nyt 2 palassa tässä, sinivaunu yksinään Seinäjoen asemalle ja sieltä ravintolavaunu siirretään takaisin junan keulille. Siinä vähän tankattiin. Hauskan näköinen tässä tämä. Thank you.
siellä on ylistä. Ylistaroon saavuttiin. Täällä sitä ollaan. Ylistaron asemalla. Keisarijunassa. Me ollaan päästy matkalla aika pitkälle ja tosiaan saatu konduktori Kari Lamberi tänne mikin varteen. Näitä silloin täällä pidetään tämmöisiä yksityisiä junareissuja. Miten toistaiseksi mennyt sun mielestä? Siis todella hienosti. Tää on niinku, täällä on loistava tämä asiakaskunta ja yrittää henkilökuntakin olla sen mukainen. Se on just näin. Kyllä. Mä oon jonkin verran kysellyt just fiiliksi ylipäätään niinku matkustajalta tietenkin. Mutta mä kysyn ihan niin kuin henkilökunnan näkökulmasta, että miten, kuinka iso prosessi tämmöinen järjestely ja muu tähän on? Se on aika suuri prosessi saa silleen, kun porukkaa kuitenkin näissä niin kuin museotoiminnassa on aika vähän ja saa sitten se sakki koolle tänne, millä lähetään. Että tänne ihan pienellä porukalla lähetään, että pitää olla kuitenkin väkeä silleen reiluman mukaan, että voidaan niin kuin kaikkia tekniikkaa hoitaa, junaliikennettä hoitaa, kuljettajat pitää hoitaa taas eri paikkaa Suomeen maalta. Niin se on aikamoinen ruljanssi ja sitten kaikki kalustet saadaan käyttökuntoon ja sitten se, että tämä on vapaaehtoista meillä tämä lähteminen, että palkka on siitä, että täällä saat semmoisen hirmu hyvän mielen, kun hirmu hyvät asiakkaat. Joo. Kiitos, tämä on kiva kuulla. Sitten vielä tähän kohtaan viimeinen. Tämä Jyväskylä-Vaasa-väli, onko sinulla jotain omia tämmöisiä suosikkikohteita, pysähdyspaikkoja, mitä tämä välillä olisi? No täällä on just tuossa tuo Ylistaro oli semmoinen hieno paikka, se on minusta niin, niin upea asema. Sitten toinen paikka, mikä tuolla matkalla oli, niin Myllymäki. Okay. Se on sellainen hieno, kun miettii, että siellä on ollut joskus oikein. Siellä on ollut jakelukeskuksia, sen takia siellä on ne hienot veturitallitkin olemassa, että se on yksi upeimpia paikkoja. Kyllä. Ja pitää miettiä tätä rataosia kaikkea, että kun aina on sanonut silloin työelämässäkin, kun oli näissä junissa, niin sanoin, että Jyväskylästä kun lähdetään, niin mennään Elämysten rautateitä Haapamäkeen. Okay, no niin. Ja se on Elämysten rautatie. Kyllä, kyllä. No. Sitä se on tähän mennessä ollutkin. Kyllä. Mutta hei, me kiitämme täältä ja palaamme taas asiaan myöhemmin. No niin, tervetuloa taas. Jatketaan studion puolelle. Mä olen saanut tänne seurakseni Eetu ja Niklaksen. Ja äijät on ensikertalaisia tää reissulla. Ensi alkuun, miltä on homma tuntunut? On ollut kyllä hauska reissu. En ole tämmöisessä junassa ikinä ollut aiemmin. Tai aina juna on ollut semmoinen ihan niinku puhta siirtymäväli. Nyt tää on ihan tämmöset niinku hauskanpitotarkoituksia. On ollut hauska reissu. Kyllä. Entä Niklas? Joo, samoilla sanoilla voi oikeastaan jatkaa, että ekaa kertaa täällä. Ja junat on ollut aikaisemmin itsellekin sellaisia siirtymäkulkuvälineitä ja tällainen, että pääsee nauttimaan sitten ihan oikeasti kavereiden kanssa yhdessä olosta, niin on kyllä ihan mahtavaa. Kyllä, kyllä. Mitäs tässä on tullut tietty nautittu myöskin operatiive pitkin matkaa? Me ollaan tulossa tuonne Vaasan päähän. Onko mitä odotuksia Vaasan pääset? Yöelämä, mikä kutsuu? Kyllä se yöelämä kutsuu. Voi olla, että jonkinnäköinen pizzaburgeri mahdollisimman. Teurastettu ruokalaji siinä lautasen päällä, niin sitä kun kiskoo naamarin tarpeeksi sen jälkeen jatkaa tällä linjalla, niin kyllä tulee hyvä yö tulee. Joo, samalla linjalla voi taas jatkaa, että mä oon Vaasassa aikaisemmin 3 kertaa käynyt, mutta en ole yöelämää sen enempää tutustunut, että
sille ihan tuttu kaupunki, mutta sitten on yöelämä niin vähän vieraampaa, niin siinä on ihan mukava lähteä uusilla kokemuksilla sitten hakemaan. Kyllä, kyllä. Ja itse tällä vanhan vaasalaisen opiskelija voi sanoa, että Vaasan yöelämä se helli kyllä, ei siinä mitään. Nyt vika kysymys tähän nopeasti. Aloitetaan siis Niklaksesta tällä kertaa. Onko ollut jotain lempikohteita tähän mennessä täällä matkan varrella, mitä jäänyt mieleen? No, kyllä täytyy sanoa, että se ihan eka silta, no okei, vähän vaikuttaa ehkä tämä alkoholikin se, että muistaa jotain, ei vaan vaiskaa. Se eka silta, se oli hieno, koska sieltä pääsi katsoa sitten koko junaa silleen, että se oli sillan päällä, koko se vaunut kaikki, se oli aivan mahtavan näköistä, että se täytyy sanoa, että se oli ihan top 1. Joo, siis mulla jäi se eka siltä mieleen, mutta ehkä ylipäätään myöskin tämä reitti, mitä ollaan menty. Tämä on mennyt käytännössä niinku Keski-Suomesta länteenpäin. Se on semmoinen, mitä mä en ole ikinä autolla ajanut. Mä oon paljon Suomessa autolla liikkunut, mutta tämä on semmoinen vähän vieras pläntti. On kiva kyllä nähdä tällä niinku niin sanottu ihan kunnon suomalais mettämaisemaa, suomaisemaa tässä niinku junan kyydissä. On ollut hieno sää tänään, niin aika lailla niinku tiivistetty. Koko reissu jäänyt tämmöisenä mukavana niinku maisemallisesti esteettisenä kokemuksena mieleen, ainakin tähän asti. No niin, se on just näin. Nyt en osaa taas sanoa, koska palata asiaan, mutta palata asiaan. Kiitos. Kuvi tulee esiin mittaan, mutta mä oon tota... No niin, keisarijuna on saapunut Vaasaan. Vaasan matkakeskus. Eka kertaa Vaasassa junalla. Kello on 18.48, eli ihan suht aikataulussa saavuttiin. Aurinko paistelee, mutta sää on vähän viilentynyt.